Peruskoulussa voi olla ihan semmoisia yksinkertaisia karttatehtäviä, että piirretään vaikka koulumatkakartalle tai tallennetaan koulumatka mobiilisovelluksella tai tutustutaan siihen lähiympäristöön netin erilaisten ilmaisten karttasovellusten kautta. Ja tämmöiset ihan niin kuin siihen ikätasoon sopivien tehtävien tekeminen siellä eri oppiaineiden tunnilla, niin ne pikkuhiljaa kasvattaa sitä tavallaan niin maantieteellisen ajattelun omaksumista ja sitten luo ehkä vahvemman pohjan lukiossa tai yliopistossa oppia näitä geoinformatiikan vaativampia asioita. Mun mielestä paikkatietoalan koulutusta pitää ajatella laajana kokonaisuutena, joka ulottuu tekniseen maanmittaustoimesta, teknisistä ratkaisuista, ohjelmoinnista, sitten tällaisen tieteellisen tutkimuksen kautta tulevien erityisten alueellisten kysymysten ratkaisemiseen soveltavassa tutkimuksessa. Ja ehkä meillä maantieteessä opetetaan nimenomaan tätä soveltavampaa puolta, vähemmän sitä teknistä puolta. Se, että jos ajatellaan koko paikkatietoalan koulutusta, niin totta kai me tarvitaan koulutusta tällä koko sektorilla. Ja tälläkin hetkellä kansallisesti tätä asiaa koordinoidaan, viedään eteenpäin sitä, että mikä meidän kansallisen tason paikkatietokoulutuksen tilanne tällä hetkellä on, miten sitä viedään eteenpäin niin, että saadaan sekä tekninen puoli että soveltava puoli, että kaikki mitä siinä välillä on, niin katettua. Se on aivan keskeinen rooli, että meillä on ihmisiä, jotka osaa ei pelkästään käyttää paikkatietoteknologiaa tai paikkatietoaineistoja pyöritellä niitä, vaan että osaa miettiä, että mikä on se seuraava askel. Eli pitää löytyä sellaista asiantuntijuutta, joka vie sitä alaa eteenpäin. Ja jos aina lähdetään rakentamaan sitä niin kuin alusta, että se osaaminen ei kasva sieltä juuresta lähtien, niin se kehittyy hitaammin. Eli kyllä meidän täytyisi saada sellainen kattava pohja koulutuksella, että ihmiset ymmärtää, mistä tässä on kyse. Niin sillä tavalla se ala menee eteenpäin. No varmaan se, että ei pelkästään just, että koulutetaan paikkatieto-osaajia, vaan nähdään, että minkälainen tarve on ratkoa ongelmia yhteiskunnassa, minkälaisia ongelmia yhteiskunnassa on ja miten niitä pitäisi ratkoa. Ja tämä on yksi teknologia muiden joukoissa, yksi menetelmäkokonaisuus, jolla voidaan niitä ongelmia lähestyä. Ja ettei se lähtisi sieltä paikkatiedosta itsestään tälleen insinöörinäkökulmasta pelkästään, että miten näitä voidaan kehittää tehokkaammaksi tai muuta, vaan että millaisia juttuja näiden tekniikoiden avulla voi ratkaista. Ja se tulee taas siitä kontekstista, missä niitä käytetään. Eli koulutuksessa pitäisi keskittyä molempiin, ja erityisesti mitä varhaisemmassa vaiheessa koulutusta ollaan, niin ei lähdettä siinä opettamaan pelkkää tekniikkaa, vaan mietittäisiin, että missä tämä on hyödyllistä, ja minkälaisia asioita pitää ratkaista, ja mihin tämä voi antaa apua. Koko ajan tuntuu siltä, että aina uutta opittavaa, ja paikkatieteen osalta myöskin semmoinen niin kuin ongelmanratkaisu, kyky on mun mielestä oleellista, että pitää osata paitsi niitä ohjelmistoja käyttää ja niitä aineistoja käyttää, niin myöskin hakea eri tilanteisiin ratkaisuja joistain vaikka esimerkiksi nettifoorumeilta ja muilta. Ohjelmointi ja ohjelmointiosaaminen paikkatietoympäristössä, niin se on se, mikä mahdollistaa sen, mikä me tehdään. Se mahdollistaa sen optimoinnin ja mahdollisimman tehokkaan työskentelyn. Ja me kehitetään malleja, tilastollisia malleja, joissa se paikkatieto on sekä lähtöaineisto että se lopputuote. Eli jonkunlainen lopputuote voi olla esimerkiksi yksinkertainen kartta siitä, missä joku laji esiintyy nyt, missä se esiintyy 50 vuoden päästä ennusteena ja niin edelleen. Paikkatietoalan koulutuksen tulee varmistaa se, että nämä ihmiset, jotka paikkatiedosta jotain tietää, osaa myös kommunikoida asioista sillä tavalla, että paikkatietoasioita tuntemattomat ihmiset kykenee asioimaan näiden asioiden tiimoilta. Vaikka suunnittelutyössä ajatellaan maakuntaliittojen suunnittelijoita, erilaisten konsulttiyritysten suunnittelijoita ja vastaavia, niin ihmiset, jotka toimii paikkatiedon puitteissa, valmistaa karttoja, tekee erilaisia aineistoja suunnittelukäyttöön, niin heidän pitää kyetä kommunikoimaan myös näiden suunnittelijoiden kanssa muilla termeillä kuin mitä paikkatietoalaan sinänsä liittyy.
Mun työssä on mun mielestä aika keskeistä just nimenomaan paikkatiedon hyötyjen esiin tuominen. Koska Lounaispaikka on tällainen verkostorahoitteinen toimija, meidän toimintaa rahoittaa useat tahot, ja mun mielestä olisi hirveän tärkeää, että me pystyttäisiin tarjoamaan rahoittajatahoille ja muillekin alueen paikkatiedosta kiinnostuneille ja sitä hyödyntäville tahoille niin mahdollisimman paljon. Ja sen takia on hirveän tärkeää, että pystyisi kuuntelemaan muiden toimijoiden tarpeita.